Ensin se Charlesille puettiin vaatetta päälle ja nyt sille annettiin tuommoinen yllätysmuna, mutta se vietiinkin pois tuo yllätysmuna. Eikö se saanutkaan sitä aukastua sitten? Ja kohtahan siellä, kun on niin paljon vaatetta päällä, onko tuolla kylmä tuolla kirkossa, kun lyöty kaapua kaapun päälle. Ja mitäs sille nyt annetaan? No ei se saa tuota sormustakaan kun koskea, vai ei se vissiin saa sitä omaksi. Mikäs vanha äijä sieltä tulee nyt? Suklaalevyynkö se sille antaa, eikö? Se antoi jonkun yllätys. Eikö se lähtee grillaan vissiin? Se sai tommosen grillihanskat annettiin nyt, ettei Mihin se sitä? sormet ei pala. Joo. Mitäs sille nyt annettu? Lisää tavaraa kätteen. Onko näköisiä kaikenlaisia keppejä? Ja nehän on niin raskaitakin, ettei hän sille jaksa noita kohta kantaa kaikkia. Hikihän sitä tulee, kun niin paljon vaatetta päällä. Kohta hän saapi tuon ruun. No nyt sille annettiin tuo raskas kruunu. Eikö se meinaa sopiakaan? Kyllä se siihen. Siellä se kultu kattoo.